Jatketaan sitten taas kilipurin rakentelua. Oli tuossa synttärit välissä, tuli ihan pyöreitä täytettyä ja niitä sitten piti vähän juhlia, niin vähän tämän tekeminen jäänyt. Oli kyllä ihan hauskat pirskeet, ajettiin tuota paintball-rallia, eli mulla oli pellolla pari autoa ja sitten kaikilla oli paintball-pyssyt ja piti ajaa sitten kisaa niin nopeudessa ja siitä, että kuinka monta osumaa tulee, niin siitä sai sitten pisteet. Mutta joo, tätä kilipuria sitten pitäisi jatkaa ja on tässä nyt vähän kerennyt puuhastelemaan. Esko teki mulle tähän nämä skuupit ja sitten tein itse tähän nämä yläpuolen osat, eli sen laskee tuonne tietysti tuonne päin. Tuossa on vielä saamot auki, on vähän kahden vaiheella, että laitanko niinku tälleen tähän päälle vai sitten, että laitan sen tuonne sisään alumiinisoidin ja sitten pelkät niitit tähän. Tämä oli yllättävän hankala tehdä tuo, kun tämä on tosiaan siitä siivessä ollut tämä kone, niin se on vähän niin kuin banaani ja sitten se on vielä eri korkeuksilla nämä reunat. Niin sitten tuokin on pikkusen semmoinen kaareva, mutta no, se on semmoinen, kyllä se huomaa sitä tarkasti kahtoa, mutta ihan mukiin menevä kuitenkin on. Sitten täällä on se hieno osa, mikä tuli nyt sitten valmiiksi. Joo, eli tässä on kyllä tämä kilpurin yksi hienoimpia osia, tuo Kerosiininka maalasi tämä Vampirella, mikä päätettiin siinä edellisessä jaksossa, että se on Vampirella. Ja tuli kyllä aivan mahdottoman hieno taideteos. Inkahan on koulutukseltaan myös lentokoneasentaja, niin oli ihan nainen paikallaan tässä. Kannattaa käydä katsomassa niitä Kerosiininkin juttuja ja jos tatskaa halajaa mieli, niin sieltä varmasti semmoinen järjestyy. Mutta tästä tuli erittäin hieno osa. Sen verran sain sitten tähän tehtyä näitä V-staakit, eli näitä V-tukia. Tänne hitsasin jo tuommoisen paikan niin kuin hefti. Tämä sitten hitsaan tänne V-tuen sisään oikeaan kohtaan. Ja ekana kun sain tuon perään lopullisesti kiinni, niin sitten voin nämä laittaa tänne kiinni. Ja perään tein samanlaisen systeemin, ja näkyykö tuolla on se V-staakin homma samanlainen, että tuohon hitsattu latta ja siitä sitten pultti läpi ja se on siinä. Sama homma pitäisi tehdä tähän kanssa. Nyt oikeastaan seuraavaksi pitää vielä purkaa nämä päällyosat pois. Sitten ruvetaan miettimään tälle alaosalle semmoista vakiintuista kiinnityspaikkaa. Etujousi on vielä kiinnittämättä ja paljon sitä mallailua, aika paljon joutuu vääntelemään osia alumiinia kohdalla, että se menee sitten hyvin ja skuupit vielä kiinnittää ja paljon kaikkea, mutta puretaan tämä aikana pois ja jatketaan hommia. Sain kaverilta yhdet lättäpään pakoputket ja nämä ei ollut oikein hyvin tehyt, niin näistä sain sitten nämä alkupätkät tähän, kun tähän ei tämä isommat pakoputket tule. Ja näitä rupesin mallailemaan sitten tuohon paikalleen. Pikkusen ahtaaksi tulee tämä viimeinen, kun tuo runko menee niin lähellä tuolla täällä tätä reunaa, että se just mahtuu se pakoputki, mutta sitten ei tule ihan linjaan nämä putket, että se pikkusen nousee niin tästä sivusuusta katsottuna. Mutta sille nyt ei maha mitään, kun tuo runko nyt päättää sen linja, sitä ei oikein voi enää mennä muokkaamaan. Pitää sitten tehdä tähän ympärille joku siisti niittirinkula, niin se näyttää hyvin siltä, että se siinä kuuluisi ollakin. Mutta tulee ihan tyylikkäät, mitä nämä päät vielä ajaa sitten suoraan, nyt vaan lyhennetty niin pitkältä kuin mahdollista. Tuohon voisi mallalla vielä tuon viimeisen reijän ja katsoa, että joutuuko taivuttamaan sitä alkukäyrää vai ei. Kivaltaa käyttämällä sinne kyllä menneen ihan tuonne paikalle. Pikkusen voisi tehdä kollua tuohon itse putkeen, niin se menee vähän paremmin, niin ei jää sitten tärisemään mikään. Mutta näistähän tulee tähän kuin pakoputket. Tämä on tästä siisti ajaa tämä linja. Isolla rallikenttereellä tai jollain, niin ei jää semmoista röpeilyä tuohon. Tää on hyvä. Yksi homma taas valmistumassa. Kyllä ne hyvin sinne uppoo nuo
pakoputkit ei ole vielä kunnolla kiinni, niin jos odottaa vähän minne sattuu ja pitää tosiaan leikata vielä ne linjaa, mutta luukki on juuri sellainen kuin pitää, että kolme reikää vai sieltä tulee putket. Voisi sitten hitsata vielä noihin rälläköjättömästä paksusta putkista tuohon V-tukeen. Eli tuolla nyt kun on se lattarauta, niin sinne lattarauvaisen pultin väliin pikkusen holkin, niin se ei paina nuo V-tuet sitä korjaa, niin rälläköjien ne ja pannaan tuonne väliin ja sitten voisi oikeastaan sitä ohjausta pähkäillä. Tuolla nyt vähän näkyy sitä holkkia, että tuommoisen laitoin sinne väliin. Se pitää sitten vielä hitsata tuo hyvin kiinni ja tukkeen vielä vähän eri kohdasta, niin ei tosiaan paina tuo V-tuki sitten tää korja rikki. Sitten tää ohjausta. Tein tähän isommat reijät jo näille tai tälle Hondasta tulleelle hammastanko ohjaukselle. Se olisi ihan tyylikäs, kun se näkyy vaan tuolla ja sitten tänne pihalle. Tänne sitten pitää ruveta mallaamaan jonkinnäköisiä kiinnikkeitä. Johonkin tuohon kulmaan olisi hyvä saattama, niin siitä saa sitten tuon rattiputki ja muut. Täytyy tähän mitatella vähän lattaa ja katsotaan saatko se siihen jotenkin hyvästi kiinni. Oikeastaan ennen kuin pystyy tuota ohjausta kummoisesti siihen hitsaamaan paikalle, niin pitää käyttää vielä tämä kori irti ja maaltaa tuo runko. Ja sen jälkeen tämä korja ei pitäisi enää tarvita ottaa pois. Koska tuo tulee tuo lattarauta vähän silleen, että se on sitten hankala tuosta enää ottaa tuota ohjausta pois, niin maalataan tässä tämä runko. Kokkele tässä ekana vielä. Ostin 600 jarru pääsylinteri, että nyt tulee taakse tosiaan nestejarrut, niin tämä on oikein hyvä tämmöinen pikkuinen kalikka tähän hommaan. Tämä kohtaa vähän mietin tälle, mihinkä tämä laittaa. Tämmöinen hieno, tämä varmaan pösöistä. Alun perin tämä käsijarru kahva, niin siihen menisin tehdä tähän toimintaan. Tässä joutuu kyllä ehkä tekemään sille, että se tähän pitää tehdä tuohon yläpuolen koppaan semmoinen hieno lovi. Eipä se onnistukaan, kun mulla on käyttäjällä sisällä. Tämän paikan miettiminen onkin sitten vähän semmoista, minnekin tämä laittaa. Polkimeita on tarkoitus olla, kun kaasuja kytkin. Niin tämä saisi olla silleen sisässä. Se on varmaan aika lailla täällä jossain. Tuosta se mahtuisi vetämään ja tuosta se mahtuu vielä tänne kabinettiin sisälle. Tässä on ihan tuossa. Tuo voisi olla käytännössä se kohta. Tästä on jarrutella. Vaihteet tähän toiselle puoliselle, että käytö on aika suurassa, niin sitä on helppo sen tuottaa. Vaihteet on vähän tällä taivaan, mutta tämä on hyvä tuossa ratin vieressä olla. Näin jos ajelee, sitten tuosta jarrua. Joo. Ehkä otetaan vielä tosiaan tämä koppa tästä irti. Tässä on aika hyvin merkitty nämä kaikki kiinniskohdat, koska on nuo V-takit tuosta korjasta läpi, niin se tulee sitten sinne samalle kohdalle uudelleenkin. Mutta kutsutaan runkoja vetää siihen jonkunnäköinen maali, niin se rupeaa heti ruostumaan sitten. Joo, sitten kai se vaan ruvetaan tuo runko maalaamaan. Tää on ihan hyväksi todettu väri tämmösiin hommiin, tai maali. Ja mustalla tulee, tässä on vähän niinku sinkkiäkin primeria olevinaan seassa, niin se on kyllä pysynyt ihan hyvin noissa kääkeleissä, mitä on tarvinnut maalta. Maaltaan tuo runko, niin se rupeaa tosiaan heti ruostumaan. Ja sitten olisi vielä sitä alaosasta maalin poisto ja sen jälkeen sen saisi pullata sitten pysyvästi kiinni. Mutta maalataanpa tämä alusta nyt sitten. Nyt kun meillä olisi siinä vähän maalia pinnassa, niin ei rupea heti ruostumaan. Yllättävän riittosaa on tuo maali, kun mä olin aikaisemmin käyttänyt sitä jo vaikka mihinkä, niin pikkusen olisi voinut olla vielä lisää jostain vähän kultaa, mutta ei se nyt ainakaan ruostu kiinni. Ja tänne etupäähän joutuu tekemään vielä kiinnikkeitä, niin joutuu sitten kuitenkin vähän sitä vielä hiomaan pois. Joo. Seuraavaksi sitten pitää sitä alaosasta vielä poistaa ne maalit. Sitten se saisi pultattua tähän ja sen jälkeen voisi tuota ohjausta ruveta tekemään paikalleen. Mutta luulenpa, että tässä alkaa tämä jakso olemaan. Pitää tosiaan könytä se tuonne pihalle ja sillä ruveta poistamaan sitä maalia ja sitten ruveta mallailemaan takaisin. Mutta siitä se vaan pikkuhiljaa edistyy.